tosi yllättäviä unelmia löytyi näiltä nuorilta. Eli osa halusi heti futis tähdeksi. Osa kysäsi multa, että miten tullaan kuuluisaksi. Se oli todella hämmentävää, mutta ihanaa miettiä näitä. Ja sitten oli tämmöisiä lääkäriksi, poliisiksi. Laidasta laita, mahtavia. Mua yllätti ehkä se, että alkujäykkyyden jälkeen niin nämä nuoret kyllä lämpeni meille ihan sitten ja avautui kertomaan niistä. Jotenkin se, että sitten saat niistä unelmakarttaa piirrettyä, niin he kyllä lähti toteuttamaan ja kuinka suuria unelmia heillä oli. Niin se oli yllättävää, kun mä vertaan itseäni siihen, että mitä mä olin tämmöinen 10-11-vuotias, niin ei mulla ollut tämmöistä ajatusta vielä maailmasta.